niin, aivan loistavaa päivää kaikille sinne. Minä olen Otto Koskela. Niin, kertokaa sitten, että miten niitä saa niitä pelivideota. Tai kirjoittakaa tuonne alas, ottakaa mun portatus. Oi. Se vähän likaista hampaat. Joo, mutta ei. Sain tuossa laahannaa äsken. Käytiin kalassa. Martti kanssa. Joo, kertokaa miten niitä pelivideoita saa sinne. Ja minä olin mentaalisavuke. Minä olin mentaalisavuke. Joo, no ei nyt ehkä ole mikään mentaalisavuke. Minä olen Otto Koskela. Minä olen Otto. Painakaa dislike ja kertokaa mulle, miten saa ladattua pelivideota. Sampo, Kosti, Roni, kutosluokalta kumpikin, Ikosen koululta Pyhäjärvellä, tätä Pohjanmaalla, mutta oikeesti ootte aivan loistavia jätkiä, jos kerrotte mulle ja ootte muutenkin. Kaikki muutkin kertokaa mulle, painakaa dislikeä. No dislikeä älkää painako vain sitä likeä. Aha. Tai olisiko se parempi, jos mä rupeaisin tälleen kuvaamaan? Ei ehkä. Mut joo. Hei, nyt on tiedä. Harpaa joka videossa pitää sitä nähdä. Tässä se pysyy. Ei tarvii edellä kamera. Mut joo, painakaa dislikeä. Älkää painako sitä. Syötkää suosikkeen. Vitun ES-juoman saatana helarit. Kertokaa, miksi täällä on niitä koko ajan. Kertokaa, miten niitä pelivideoita tehdään. Ja minä olin Otto Koskela. Ja syötkää suosikkeen ehdottomasti. Sampo, Kosti ja Roni. Kutosluokalta kaikki Pyhäjärveltä, Ikosen koululta. Ootte aivan loistavia. Ja heipä.